Salolle ja tilanne on paitsi 11.23 erää jäljellä. Suomi johtaa 1-0. Mikael Granlund 25.13. Uskomaton 1-0 maali. Paljon jääkiekossa MM-kisojen historiassa nähty, mutta voi elämän käsi. Mitä sanotte, hyvät herrat, tuosta suorituksesta? Eikö me koko ajan puhuttu, että ei nuorten miestä huimaa? Ei kyllä todellakaan huimaa. Ja tuosta videotarkistuksesta sen verran, että sieltähän ei voi tarkistaa mitään muuta kuin sen, että oliko kiekko maalissa, että korkeita mailaa, mitä esimerkiksi Venäjä tuossa protestoi, niin sitä ei videolta voi tarkistaa sääntöön. Mösier Suikkanen on kiertänyt maita ja mantuja. Mitäs sanot tuosta? No ensimmäisenä sanoin, että kellä tulee tämmössä välieräpärissä tuolla maalin takana mieleen, että yritäpä ilmaveiviä, niin Granlund niitä näköjään tulee. Ja kyllä sieltä Oulusalon poika, niin en tiedä montako kertaa on pihapeleissä vastaavan tehnyt, mutta herranjestas mikä maali ja mihin paikkaan, niin kyllä täytyy hattua nyt. Sanattomaksi vetää ja näkyy muuten äänestystuloksesta varten.